Kyllä, niin. Näin se sanoo. Joo, puhutaan seuraavaksi tästä asekätkennöstä, mikä Suomessa suoritettiin 44 syksyllä. Ja sen purkaminen alkoi sitten 45 kevät talvella ja siitä sitten tehtiin aikamoinen sopora. Myös Huukuniemeläiset oli mukana tässä, koska jokaiseen kylään tai sanotaan pitäjään niin tehtiin tämä kätkö. Oli se sitten isommissa ja pienemmissä. Mutta pääsääntö oli, että jokaisessa paikassa pyrittiin niin varautumaan päämajan osalta siihen, että aseita tarvittaessa löytyy. No nyt tämä asekätkentä, niin se oli johdettua toimintaa, eli päämajassa tuli käskyt ohjeet, kuinka se homma ohjataan. Ja sitä ei pysty sotkea tähän omakohtaisen asekätkentään, eli paljon tuottiin sieltä rintamilta niistä lähteen käsikranaatteja ynnä muihin, niin se ei, tämä päämajan johtama touhu, niin se on erillään kokonaan siitä omaehtoisesta. No joka tapauksessa noin yleisesti tässä muutama juttu. Sehän tarkoitti tuommoista aseiden hajasijoittamista. Ja kun sota oli tulossa päätökseen, niin totta kai ylimpien upseereiden on ruvettava suunnittelemaan myös seuraavaa manööveriä. Eli se oli ihan luonnollista, että päämajassa joku upseeri pistettiin miettimään jatkoa ja tekemään suunnitelmia tulevaisuudessa. Ja Haahti oli sitten se henkilö, joka otti homma hoitaakseen ja tähtäsi siihen, että pahin on aina pahin, eli jos maa miehitetään, niin on sitten jotakin muutakin kuin tappara kotona, mikä tahansa. No, kun sitten aselepo oli solmittu ja alettiin vääntää rauhaa, niin nämä herrat oli sitten siinä päävastuussa tästä suunnittelusta ja toteuttamisesta, eli Eversti Nistilä, Eversti Haahti, Arimo, nyt myöhemmin kenraali ja Lukkari sitten oli. Ja nämä herrat pyöritti sitä touhua. Ja se tähtäsi ihan taistelutilanteeseen varautumiseen, eli että pahimpana sitten sissisota, joka on aika tehokasta myös tänä päivänä, koska Suomen puolustusvoimatkin on jo viimeisessä harjoituksessa niin palannut siihen entiseen sissitoimintaan. Ja Vietnamissahan sitä jymyttiin monta vuotta ja Afrikassa, jos jonkunlaiset heimopäälliköt harrastaa sitä tänä päivänä vaihtelevalla menestyksellä. Mutta tehokasta se on. Ja nämä on niin varas. Ne suunniteltiin sitten, että ne on kaikkien joukkojen käytössä tarvittaessa, että jos joku alue tyhjenee niin, ja joku varikko saataisiin pelistä pois, niin kuitenkin se ei kaada sitä koko systeemiä. No sitten nämä Huukuniemeläisten osuus siinä. Huukuniemi kuului, niin kuin nämä ympäristöpitäjätkin, niin tähän Savonlinnan suojeluskuntapiiriin ja myöhemmin, kun suojeluskunta lakkautettiin, niin tuli sotilaspiiriä. Ja nämä jokainen Suomessa oleva sotilaspiiri, niin sinne nimettiin niin sanottu yleisesikuntaupseeri. Ja hänen tehtävä oli johtaa ja valmistella tämä aseiden kätkentä piirin alueella. Savonlinnaan tähän tehtävään määrättiin majuri Reino Penttinen, tykistön majuri, joka ennen sotia oli toiminut suojeluskuntapiirissä Savonlinnassa, ja näin ollen hän tunsi alueet ja henkilöstön erittäin hyvin. Ja Savonlinnalainen teollisuusneuvos oli sitten aktiivisesti tässä mukana, kun ne aloitti suunnitella tätä ja kuinka homma pyöritellään. No sitten Penttinen joulukuussa lähti Kuopioon töihin ja hänen tilalleen tuli majuri Hannila, yhtä pätevä rintamaupseeri. Useampi näistä oli myös Mannerheimisesti ritareita näistä yleisesikuntaupseereista, päteviä sodan johtajia.
No kentällä se toiminta, sehän perustuu tämä suunnitelma siihenkin, että sisäisiä levottomuuksia voi tulla. Ja myös siihen nämä aseet oli varattu. Naapurit voi pystyä yhtään luottamaan. Romaniassa valta kaapattiin, kun oli rauha tehty ja niin edelleen. Niin katsottiin, että täällä täytyy olla sitä valmiita. Ja kätkijöiden lopullista määrää, jotka siinä oli mukana, niin ei tänä päivänä välttämättä tiedetä, koska apulainen on semmoinen, että joka on vasta siitä, niin ei välttämättä tiedä, että kuka oli apulainen. Eli tahdottiin niin suojella niitä tekijöitä. Mutta on arvotu, että niitä on kymmeniä tuhansia ollut. Kuulusteltuja tuomittuja onko 2615 henkilöä. No, organisaatio oli hyvin yksinkertainen. Kuntaan muodostettiin piirisolu ja siihen tuli johtaja, huoltopäällikkö ja viestipäällikkö. Ja tietysti kaupungissani oli vähän isompi se organisaatio kuin näissä pienemmissä kunnissa. Ja nämä pyöritti sen hommelin, eli johtaja Penttinen kävi täälläkin opettajan luona tuossa sopimassa, että suostui johtajaksi ja suostui, ja hän sitten Uukoniemellä etsitään huoltopuolen ja viestipuolen miehet. Ja huoltomies vastasi siitä, että kun aseet tuli, niin kunnan solujohtaja Uukoniemenkin ilmoitti tälle huoltomiehelle, ja hän sitten huolehti siitä, että aseet lähtee piiloon, ja viestimies oli sitä varten, että jos tarvitaan kutsua jopa miehistöäkin ja varata, niin hänen tehtävä olisi toisaalta se puoli. Ja selvä rajaveto oli siinä, että tuo piirisolu, niin se oli sotilaspiiri. Ja se hoiti niin kuin Annasta pois. Ja johtajaksi tuli Kummun kouluopettaja Toivo Heikkinen. Ja Penttinen kävi itse hänen keskustelua, ja tuossa on sitten lopussa katsotaan nuo kuulustelupöytäkirjat, kun sitten Valpo tutki niitä, niin siitä selviää, miten se homma sitten niin kuin pyörii. Viestimieheksi Niukkalan kouluopettaja Tero Siljamäki, joka myöhemmin sitten muutti tuonne Vaasaan. Ja kolmantena siinä kätkijänä sitten mukana, joka on niin kuin saatu selville Toivo Tiainen tuosta Kummusta. Ja nämä henkilöt nyt oli niin kuin ne tämän virallisen kätkennän niin kuin avainhenkilöt Uukoniemen kunnassa. No tuossa on sitten mitä ja mihin. Valvontakomissio käski sijoittaa, kun Puolustusvoimista miehet kotiutettiin, niin